Eikä seuraavaksi jatketaan keskikropan kiusaamista. Helppo keskikropan hallintaharjoitus. Aluksi 3 tukipistettä, kyynärpäät maassa. Voi aloittaa. Nosta aina raaja ylös, pidä 2 sekuntia, että liikehallinnassa mahdollisimman vähän kallisteluja. Vakaajat pitää teidät suorana. Hyvä. Kiire ei ole liikkeessä, päänsä, että liike on hallittu. Sen jälkeen, kun on 2 kierrosta tehty, punnerusasennossa sama. 1 raaja kerrallaan aina. 2 sekunnin rauhallinen pito. Joudut jännittämään, joudut keskittymään keskikroppaa. Napaa kohti selkärankaa. Mahdollisimman vähän kallistelua. Hyvä. Kun se on tehty, palataan. Sitten sama punnerusasennossa tehdään taas. Ok. Hyvä. Keskikroppa tiukkana, napa kohti selkärankaa. Hitaasti nosta, purista. Nyt ei ole nopeusliike, nyt ei kautta hallinta. Vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Ja sen jälkeen punnerusasennossa sama. Huomaatte, että se onkin vaikeampaa. Hyvä, yritän löytää hyvä hallinta. Eli kättelyt mahdollisimman hyvin, mahdollisimman vähällä kallistelulla, ei kallisteluja, pidä kroppa tiukkana ja sen jälkeen vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Hyvä. Just noin. Rauhassa purista ylös. Ei kallisteluja. Hyvä. Ja otetaan 6. Hyvä, se oli parempi. Hei, sitten ottakaa ihan pikkusen tilaa, ei tarvi paljon. Sama idea, mutta hippana nyt. Eli nyt me mennään 4 raajalla, pyrin lyömään kaveria sormille. Liikuta. Sormi hippa. Kroppahallinnassa, just noin, ja varokaa päitänne. Eli kaikista aktiivisen liike tulee sivuttaen, tulee ees takaisin liikettä. Hyvä, ja otetaan 6. Kokeillaan vielä vaikeampi versio, miten sujuu. Eli muuten samaa, mutta koko aika toinen jalka pitää olla siellä ilmassa. Ja saatte vaihtaa aikaa join sitä, mutta nyt on niinku 3 tukipistettä plus sitten te läppäätte välille. Ok, saman tien jatkuu. 1 koipi siellä ilmassa ja liikkuu. Hyvä, yritä hallita kroppa. Ja vaihda välillä jalkaa, kun uupuu toinen jalka. Jalka saa vaihtaa, mutta 1 jalka koko aika ilmassa.